Ystävät, katselijat ja kuulijat, eilen Oulussa tapahtui kummia. Eräs kunnallispoliitikko, joka toimii myös suuren yksityisen terveydenhoitoalan yrityksen johtajana, puhui kadulla olevasta ihmisroskasta. Ehkä hän tarkoitti kodittomia, köyhiä ja näitä, mutta nyt sitten ainakin työnantaja reagoi siihen välittömästi, että tuli kengän kuva takapuoleen ja henkilö jättää heti tehtävänsä, toimitusjohtajan tehtävänsä. Tämä henkilö muuten edustaa puoluetta, joka ajoi Suomen Euroopan unioniin ja on muutenkin lisännyt köyhyyttä. Ja jos kerran köyhät on sitten heidän mielestä ihmisroskia, niin sitten taitaa olla, kun herrasväki näin sanoo. No näinhän se onkin heille. Se on, köyhät on aina ollut roskaväkeä. Ei niillä ole mitään väliä. Kulkoon nälkeen ja lääkkeiden puutteeseen. Mutta on tämä yhteiskunta mennyt julmaksi ja kamalaksi, että samaan aikaan vouhotetaan valtavasta, että tarvitsisi päästä liittovaltion, tarvitsisi päästä NATOa. Ja maassa on köyhiä, 800 000 köyhää, 400 000 maksuhäiriöistä, työttömiä 500 000. Ja puhutaan, että tarvitaan ulkomailta työvoimaa tänne. Tämä on tätä eliitin hommaa. Se elää pilvissä, kun ei se ole koskaan ojaa tainnut kaivaa metriäkään ojaa. Ja eliitti on syntynyt jo kultalusikka suussaan. Ei ole tainnut koskaan puuta kaataa moottorisaalla eikä mitään tämmöistä tehdä. Mä voin mainita tässä, minusta mä olen joskus tehnyt nuorena. Purettiin junavaunuista apulantasäkkiä, 50 kiloa säkkiä. Ja urakka, päiväurakka oli 50 000 kiloa, 50 tonnia junasta pois. Työnantaja antoi sosiaaliset edut, antoi työhansikkaat ja sitten turvetta, että nämä liukkaat muovisäkit pysyivät päällekkäin, koska ne olivat kovassa pakkasessa viikkotolkulla tulleet sivuraiteelle. Ja ne olivat kuin saippuapaloja. Mutta tämä turve auttoi siihen, että ne pysyivät päällekkäin. Se oli sosiaalinen etu. Ja se oli kova urakka, 50 000 kiloa paiskaa päivässä apulantaa ulos junavaunustaan. En nyt muista, mitä se säkkeenä tekee, mutta ja tällaista työtä mä tein kerran. Peräkkäin ihan monta viikkoa. Ja kyllä sitä lapiolla on ojakin kaivettu, kyllä, mutta ei nyt mitään satoja metriä kylläkään. Mutta raskasta ruumillista työtä olen tehnyt aikoinaan niin, kunnes sitten pääsin toimihenkilöpuolelle työnhakijaksi, toimihenkilöksi. Mutta tiedän, mikä on raskas työ. Mitä se on? Ja
muuta herrat pilkkaa. Mutta ei tässä tämän enempää, että tämä on törkeätä puhetta köyhistä, tämmöinen roskajoukko tai roskaväki tai ihmisroska. Sana, laitan tähän mukaan sen linkin, sana, jos mä onnistun poimimaan sen tuolta netistä, niin se tulee tänne alle se puheenpätkä, missä tämä henkilö selvästi sanoo ihmisroska-sanan, käyttää sitä sanaa, mutta eipä muuta.